72. 72. Täytyä tehdä jotakin. Täytyä tehdä jotakin. Täytyä. Täytyä. Minun täytyy lähettää kirje. Minun täytyy lähettää kirje. Minun täytyy maksaa hotelli. Minun täytyy maksaa hotelli. Sinun täytyy nousta aikaisin ylös. Sinun täytyy nousta aikaisin ylös. Sinun täytyy työskennellä paljon. Sinun täytyy työskennellä paljon. Sinun täytyy olla ajoissa. Sinun täytyy olla ajoissa. Hänen täytyy tankata. Hänen täytyy tankata. Hänen täytyy korjata auto. Hänen täytyy korjata auto. Hänen täytyy pestä auto. Hänen täytyy pestä auto. Hänen täytyy käydä kaupassa. Hänen täytyy käydä kaupassa. Hänen täytyy siivota asunto. Hänen täytyy siivota asunto. Hänen täytyy pestä pyykit. Hänen täytyy pestä pyykit. Meidän täytyy kohta mennä kouluun. Meidän täytyy kohta mennä kouluun. Meidän täytyy kohta mennä töihin. Meidän täytyy kohta mennä töihin. Meidän täytyy kohta mennä lääkäriin. Meidän täytyy kohta mennä lääkäriin. Teidän täytyy odottaa bussia. Teidän täytyy odottaa bussia. Teidän täytyy odottaa junaa. Teidän täytyy odottaa junaa. Teidän täytyy odottaa taksia. Teidän täytyy odottaa taksia.